헐. 아니네, 이거 진짜 뜨거워. 그이 봐. 나 어디나 갈라. 그래. Rocky the Murray Shabba. Murray Shabba. What's
Oh. Mi fai un legato. Det är bara liga. Det är en bra liga. Genom kosten, genom. Ja. Sä vedit kyllä ja pian lasten sitä. Pekki se pulsassa. Lähme ennen tornin, mä olisin tämän tornin, voisin kun nähdä. Kyllä lasten se. Lähme. Nää, tää on koppi jouet siellä. Sikaa pulpulla. Ta on siis, jah? Oota, Perla kartus küll vaata. Jooks ära, ummi! Näita valgust! Pidegi ju täit tund! Aga sain juba! Ära mine, Karla! Mis taha? Siin on siin aalu rakett. Joo, on kardaa vielä. Tää on ylösuksen tavalla. Nyt ei vähemmäksi rakett lasknee. Se viimane!